Se hetki, se ensimmäinen hetki, kun löytää mitä on tullut etsimään, se jää mieleen. Hyvää päivää Jomsa Tupe ja muut, jotka tätä nyt kattelee. Ja että se on niin kuin nyt suunnitelmana kaivaa testimonttu tuonne paikkaan X. Ja tullaan sitten illasta nauttimaan sitten ruuat. Uusi testimonttupaikka on tietenkin aina lupaus uudesta seikkailusta. Ja näihin mennään kyllä aina semmoisella pelonsekaisella tunteella. No niin. Eli meillä valikoitu tämmönen paikka, jossa käteeni osoittamassa suunnassa näkyy itse tämä meidän pääuoma, minkä varrella nyt on kaivettu aiemminkin. Elikkä ollaan niinku sieltä pääkaivuupaikalta pohjoisessa. Ja meillä tässä takana menee tällainen pieni harjanne. Ja korkeuskuvista näyttää, että siinä on ollut ainakin jonkinlaista uomaa tullut. Ja kun tästä katsoo näitä reunuksia, niin isompaa kiviainesta on liikkunut tässä joskus. Niin ensimmäinen testipaikka nyt on vähän niin kuin tässä, ennen kuin se vanha uoma yhtyy tuohon nykyiseen. Että katsotaan mitä täältä nyt sitten tulee, tuleeko mitään. Niin tuli mieleen, että mitähän se Jomsa tästä pohtii. Tämä paikka tosiaan on aika jännä silleen, että se on vähän niin kuin sokeassa kulmassa ajatellen tätä virtausuomaa. Tai no, ainakin siihen asti kun sä tajuat katsoa rinneväristöskarttoja ja tajuat, että sen ylempänä on tosiaan aiempi uoman niin kuin sisämutka, mihin tämä päättyy. Eli sinänsä ihan järkevä paikka koemontuille. Vähän muistuttaa niinku Kaariojalaa sitä kalliosepeliä oikein semmoista hienoa. No joo, otettiin tuosta aika pinnasta, kun nyt löytyi ilmeisesti kyllä ihan suoraan niinku kallion pinta sille, että kuntat kaivettiin. Ja otettiin sitten ihan vasiten, siinä oli hyviä tuommoisia luonnonriloja siinä kallion pinnassa, niin pari testiämpäriä heti jo siinä alkuun, kun oli vähän sen näköistä hiekkaa, että tuosta nyt voisi ottaa. Ensimmäinen ämpäri oli aika ylhäältä, hyvinkin pinnalta, semmonen kiva siinä railo, mistä sitten kauhottiin ensimmäinen ämpäri. Ja sieltä yksi hyvin pieni hengetön löytyi kuitenkin. Ihan hyvä merkki antoi, että siellä oli myös semmonen nuppineulan pään kokoinen granaattikin. Että samaan suuntaista tuo maantas kuin mitä mulla tuolla pääkaivuupaikalla on. Että jatketaan kyllä ihan mielenkiinnolla tuossa vielä kaivuuta, että miltä se tuolla alempana näyttää, että nyt on helppo seurata tuota kallion pintaa meille alaspäin. Sitä ennen kuitenkin hieman vaskailua ja seulontatekniikan esittelyä. Vittu kananmunaa. Kun se vetää tälleen, siinä on vähän semmonen, että itse tykkään niinku saa sen tommoseksi keskilinjaksi. Se niinku pitäisi ajatuksen tasolla tuo raskaampi annes jäädä niinku tuohon keskelle, niin sitten minä kaivan sen auki. Tietenkin jos olisi pöytä, niin tää kipattaisi tai maata vasteen ja käytäisi sitten siitä läpi niinku, mitä siinä keskellä on niinku nähtäisi. Ai, morjes. Oltiin tässä pikku Jomsan kanssa vähän editoimassa videota justiinsa. Ajattelin tosiaan niin tämmösen pikku välijutun laittaa, että hei, muistakohan pistää noita kanavajäsenyksiä tilaamaan. Sieltä näkee muun muassa noita koko tarinoita, missä on nämä videot melkein leikkaamatta, mutta siinä on niin paljon enemmän materiaalia. Ja sitten sinne tulee varmaan kaikkea muuta, muun muassa mahdollisesti ringin-paikat tulee jossain vaiheessa sitten niin ne oikeat enemmän niin avoimesti sinne näkymään ja sitä kautta saat vähän niin etua pistää hakua, jos niitä tulee. Plus muuta kaikkea, mitä me touhutaan, niin sieltä saadaan ennakkoa sitten, mitä oikeasti täällä
taustalla tapahtuu. Mutta joo, ei mitään, takaisin videon pariin. Noniin. No niin, tässä tämä meidän testimonttu nyt on vähän niin kuin aluillaan. Täältä me otettiin tuosta aivan ensimmäinen ämpäri. Sitten toinen oli tässä. Ja sitten tuli nyt semmonen ihan selkeä tummempi kulta jyväne, että se näkyy ihan selvästi. Sitten oli 3 semmoista, jos nyt atomeiksi niitä voisi sanoa. Että kyllä siinä niinku merkit on, että me nyt sitten jatketaan kaivamista tämän osalta, että saadaan vielä vähän parempi kuva. Mitä löytyy? Kallio. Saatiin ihan hyvä testimonttu nyt aikaiseksi. Kultaa tuli, laitettiin putkeen sitä, no Ainakin. ihan hyvän näköistä kultaa silleen näin niinku pitkästä aikaa. Ei mitään massiivisia määriä sinällään, mutta jos yhdessä ämpärissä aina yksi semmonen aivan selkeä kulta mollottaa, niin kyllä meillä ihan hyvä testirännitys tuosta läjästä sitten oletettavasti tulee. Mutta katsotaan mitä tulee ja sitten varmaan vaihdetaan vähän paikkaa tonne vähän ylemmäs. Katsotaan mitä sieltä tulee. Tuli tässä nyt sitten mieleen, kun ei ole varmaan niin paljon tätä meidän uutta tulokosta tässä nähty videolla kuitenkaan kertomassa ajatuksia, niin ajattelin sitten kysyä, että miltäs nyt tuntuu tälleen niin kuin menettää neitsyys keltanokalla tuota kullankaivuuseen ja ajatuksia siitä. No joo, kiitos kysymästä. Hyvältähän se ensi kertaa aina tuntuu asiassa kuin asiassa. Ei, mielenkiintoista settiä ollut ja reissu on vielä alkumetreillä, mutta jo tähän asti on kyllä tullut hienoja uusia oivalluksia ja hienosti on kerrottu jutuista ja kaikin puolin, niin kuin sanoin, niin oikein nassakkata ollut. Kultahan se on se pääjuttu siinä. Niin minkälaisia ajatuksia nyt tämä testimonttu herättää meillä? Ensimmäistä kertaa kyseistä juttua kans ylläri tekemässä. Ei onhan se taas napsu eteenpäin sitten ihan pelkästä vaskaushommasta ja kerroksittain menty ja tutkittu massoja ja sitä kautta niin jonkunlaista käsitystä saatu, että missäs ne jöötit vois olla, että ei siis hyvin avannut niin kuin napsun eteenpäin. Tämähän on vähän osaltaan myös semmoista maaston lukemista myös, että mitä se siellä on ja näin ja kokeilua ja muuta, että joskus onnistuu ja joskus ei. Kulta voi olla pientä ja se aloittaa sen pienen poltteen. Niin, toivottavasti tämän videon katsominen herättää sinussa kipinän. Paina tuosta alta tilaa-nappia ja peukuttaa videota. Peukuttaa.